Labovic hakee levypallon, tämän leijäppi kuitenkin lyhyt, Davies ei onnistu, toisella kerralla onnistuu. Siinä näkyy kaunistu Hudsonin ratkaisu, kolmonen ei tulosta, levypallon hakee Davies ja siitä Davies saakka. Ja viimeistelyyn se menee kuitenkin pitkäksi, oma levypallo talteen, sen jälkeen Olan yli passia Nymanille ja Davies torjuntaan. Moiken puolustaa, pyrkii screenin yli, Hudson on sillä väliin jo peintillä, kun Davies kulma kolmoseen ja sieltä Juan Davies. Hyökkäys seisoo ja O'Mara toiseen päähän, Davies päättää, Kaukianen rikkoo, mahdollisuus kolme. Pallo O'Maralle, nopea tuplaus, sen jälkeen löytyy Juan Davies, joka käy painamassa palloa alaspäin. Kolme, Hudson peintille, Vaparin kohdalta hypäri ilmaa, Dolenk ensimmäisen tippaamassa, ei tulosta, Davies lopulta.